Yrittäjä on omituinen eläin. Se on semmoinen, joka pääsääntöisesti ryhtyy yrittäjäksi sen takia, että se ei ole tyytyväinen olemassa olevaan tilanteeseen tai toimintaan yrityksessä ja se lähtee sen takia yrittäjäksi. Yrittäjäksi monta kertaa lähdetään jostain yrityksestä, jossa ei pystytä ajamaan asioita siihen malliin kuin itse halutaan ja lähdetään toteuttamaan niitä sitten oman yrityksen kautta ja useimmiten onnistutaankin. Pitää vain aina muistaa, että yrittäjyys on aikamoista taistelua eteenpäin, tosin myöskin aika kiitollista, palkitsevaa sellaista. Monta kertaa yrittäjäksi lähtiällä on uskonnossa kymppi ja matikassa nelonen. Ja ihan hirveän paljon helpottaa elämää, jos sit olisi edes seiska. Kyllä kutosellakin yrittäjäksi pääsee. Mutta olisi vähän taloudellista ymmärrystä, mutta muuten yrittäjäksi kelpoinen on joka ikinen meistä. Suurimman osan meistä ei pidä ruveta yrittäjäksi, koska siihen liittyy niin paljon epävarmuutta sekä taloudellista että henkistä. Ja se pitää niin kuin pystyä kestämään sellainen, että saattaa olla, että onkin huono vuosi tai on huono kuukausi tai on huono 3 kuukautta. Pitää vaan niin kuin uskoa siihen omaan unelmaansa. Ja mä olen kuullut hirveän monelta mun ystävältä valtavan hienoja ajatuksia, yritysideoita, joita ne puupäät ei ole ikinä toteuttanut. Ja suurin osa niistä on fiksumpia kuin mulla on ollut koskaan. Ja se on mun mielestä suurin ongelma näissä, ei niinkään ideat, vaan niitä ei toteuteta. Ja tärkein kynnys yrittämiseen lähtemiseen on lähteä toteuttamaan sitä, tekemään. Vähemmän puhetta, enemmän tekemistä, sillä ollaan jo tosi pitkällä. Tämä on hirveän kivaa olla yrittäjä. Ja pääsääntöisesti kaikki mun tuttavat, jotka on ruvennut yrittäjiksi, on ollut sitä mieltä, että olisi pitänyt jo paljon aikaisemmin lähteä. Mutta hetki on kypsä, sitten kun hetki on kypsä.